Tanssiyleisö ja tervetuloa tänne Paaraniemen talolle. Ei tässä ole tämän kummempia. Todella hienoa, että olette paikalla ja hauskaa iltaa. Meillä on todella upea sää. Ja mä uskon, että tästä tulee ilosaarelainen tapahtuma. Kiitoksia. Helsinki Cup 2020 Runner. Ja ei bronssi. Joo, me matchataan tällä hetkellä. Joo, mutta mekin matchataan jos mulla. Mulla on kyllä ihan selkeästi. Ai mitä? No joo, on. Kyllä. Mä olin muuten just sanomassa niin kuin, mikä tähän lempi jää tällä pakko. Sää suosii näitä Haralderan tanssiasia. Tulkaa toitkin tanssimaan tänne. Kiitos Minna, kun toit tämän meille lahja ja tämä asetetaan talon seinää kunnia paikalle. Tämä on komia metso. Joo, ole hyvä. Ajattelin, että tämä on ihan oikea paikka sille. Kiitos. No joo, tämä iltatähtiorkesteri sai alkunsa siitä, kun me tuolla eläkeläisiä ekanakin lauletettiin kitaran ja haitarin kanssa. Ja siihen sitten ajateltiin, että kun se lähti niin hyvin se kitara ja haitari siinä, niin minä arvoin, että myöhän löydetään basistit ja rumpalit tähän mukaan. Ja niihin me löydettiin. Eli rumpaliksi minä sain sitten tuolta Reijo Pyykön, ja joka on tosi hyvä rumpali myös. Ja tosi hyvä haitarin soittaja on myös tuo Veijo Saarilainen. Ja Pertti Heikkinen on, nämä on tosi ammattilaisia, täytyy sanoa nämä, että meillä on siinä mielessä hyvä orkesteri koossa, että musiikkia soitetaan laajasta laitaan. No minä olen Tsisin Martti Valleus ja kitara. Thank you.
Thank you.